täältä tulee itse Jorma Kalevi Gran Canarian Inglesin keskustassa. Miten nyt ollaan nyt siirrytty sieltä entisestä paikasta uuteen? Mikä maailma sulla oli sen jälkeen, kun sä tulit tänne, niin mitä kaikkea teit täällä? No sitä kun Tifanissa oli tosiaan ne 3 kertaa viikossa ne karkelot ja sitten mulla oli vielä Palmasisalla olen 3 kertaa viikossa ja sitten yksi ilta oli vielä Puerto Ricossa, että siinähän sitä olikin. Että mulla oli joka viikko semmoinen sama rundi. Ja vauhtia riitti silloin ja? On ja sitten vielä tuli tämä Teneriffan keikat ja sitten kun tuli tämä 98 tämä minkä me laskeudutaan tuli ostettua, niin... Eli mikä paikka tämä on? Tämä on Amico ja tässä oli vaan, että ei ehtinyt aluksi tehdä mitään, kun nämä keikat paino Puerto Ricossa ja täällä ja Palmasissa ja joka paikassa. Niin... Joo. Nyt mennään sitten Amicoon. Joo. Amicoon. Mitäs Amicossa nyt sitten tulee tapahtumaan? No nyt tässä pidetään tämmöisiä suomalaisia karkeloita ja pannaan vähän tämä julkisivu kuntoon ja on tarkoitus myydä tämä paikka sitten pois. Pois myydä? Meinaatko lopettaa? Et kai? Minä olen tehnyt nyt niin 35 talvea takana, niin siinä on ihan tarpeeksi, että nyt alkaa olla... Onko mitta jo täynnä? On mitta täynnä, koska palaan juurilleni. Mulla on käyntikortissa lukee Jorma Kalevi Artist ja sitten oli hobby eli harrastukset on Amico ja Tiffany. Mut miessähän on vasta nuori. Milloin juhlitaan synttäreitä? No ensi keväänä. Aha, paljonko tulee täyteen? Jos mä näytän 10. Näytä. Se on siinä. No.